Helsingin hautaa, suota Leena Mustamäki. No, halo? Halo. Niin, joo, nyt kuuluu, niin. No niin, halo, se on keho, moi. Tähän tuli hautaustoimisto. Kyllä vaan. Semmoista. Jotain asiaa liittyvää, niin. Asiaa liittyvää, tai siis sieltä vähän hankala tilanne. Ollut tässä vähän rankka viikonloppu nyt takana, ja mietin vaan siis semmoista juttua, että teettekö te tämmöisiä kotinoutoja ollenkaan? No meidän tämä kuljetushenkilökunta kyllä tekee. Tekee? Joo. Mulla on vähän filmi katkenut tässä viikonloppuun aikana. Oltiin tuossa muutaman kaverin kanssa, oltiin täällä, ja siis nyt. Vittu, siis okei. Nyt siis tilanne on se, että tässä täällä nyt on yksi kaveri, on tossa, mutta ei niin kuin ole enää täällä. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Että hän on kyllä, siis kyllä. Niin kuin on tuossa makaa, mutta ei sillä tavalla enää niin kuin ole siinä kunnossa, että juttelisi enää niin kuin hirveästi takaisin. Että mietin, että miten niin kuin... Nyt mä neuvoisin soittamaan 112 tähän hätänumeroon. Kato... Niin ne lähettää sieltä porukkaa. Nyt on se, että en kun nyt ei mitään, ei ole mitään, ei, siis onhan tämä nyt siis luottamuksellista. Joo. Koska ei ole niin kuin mitään nyt niin kuin, ei mitään helvetin hajua siitä, että miten kaverilla nyt on käynyt, että jos okei, mutta siis meidän henkilökunta ei tule paikalle ennen kuin siellä on käynyt lääkäri tai sitten poliisi tai joku tämmöinen. Mä ajattelin, että jos tässä olisi rahaa kyllä olisi. Joo, ei nyt ole siitä kysymys, vaan ei tulla missään tapauksessa paikalle ennen kuin on tapahtunut yhtään mitään. Eikö olisi mitenkään mahdollista, jos tämä viranomaisjuttu tästä otettaisiin välistä pois ja hakisitte ja pannaan kuoppa ja mulle päälle ja... Ei tehdä tällä tavalla. Koska siis voin sen verran hänestä, ei kukaan jää kaipaamaan, kaipaamaan. Ihan oikeasti niin me ei tehdä tämmöisiä hommia ennen kuin sieltä on virallinen lupa. Koska mulla on tuossa urheilukassissa on 35 000 euroa rappia päälle, että viekää pois, luulista sillä nyt yhden nukon saa jonnekin vaikka mettään. Pannaan se kuoppa vaikka johonkin tuohon mettään. Tämä on tässä Kontulan kaaressa. Joo, mutta ei meidän puolesta. Ei. Ei tehdä tämmöisiä hommia. Että neuvoisin soittamaan 112. No voi. Onko se nyt ihan varma homma nyt? No ihan varma. No se on hyvä, että se on varma homma. Täällä nimittäin on Renne Korppila Radio Energyllä. Tämä on Radio Energyn vedätyspuhelu. Oikein hyvää päivää. Päivää. No niin, aika vakuuttava. Kiitoksia. Vai vedätyspuhelu. Joo, menitkö halpaa niin sanotusti? No mä ajattelin, että onpas hankala asiakas. Tuleeko teille paljon tämmöisiä soittajia? Millä usko? Ei. Elikkä, että ei yritetä sitä viranomaistahoa sitä ohittaa koskaan? Ei. Hyvin harvoin tulee meille. No erittäin paljon kiitoksia suoraselkäisestä palvelusta. Hyvä. Se on minusta, mä oon tyytyväinen, että tämä ei onnistunut. No niin, oikein hyvä.